Ykkösliigaan Haka vastaan klubi 04 ja ei muuta kuin homma käyntiin. Ja tosiaan niin kuin nyt pallossa oleva Karlsson sanoi, 26-vuotias Karlsson pallossa tätä kokenutta karttia sitten Haka leiristä. Ja tänään 20-vuotiaita, joten nuori on Verparimme hetemainen joukkue. Mutta se ei tietysti estä yhtään taistelemasta täysin. Haikala antaa siellä painetta, mutta sieltä vain Languedoc on tulossa. Siinä kuitenkin klubipelaajat tuplaavat Languedocin ja hänen aikeensa samalla. Languedoc uudestaan kuitenkin pallon nätisti. Tällä kaudella 2 maalia Eikkenensiä ja Käpää vastaan mies onnistunut tekemään. Ja tosiaan näitä nuorisopelaajia. Raamit on kunnossa. Ja kaikki on oikeastaan vain ajan kysymys, kun mies sitten ehkä lyö läpi Veikkausliigan tasolle. Ainakin kaikki mahdollisuudet siihen kyllä miehellä on ja on mielenkiintoista seurata. Mutta vielä nyt ainakaan toistaiseksi nyt ihan vitosta ole laitettu silmään tässä ottelun alussa. Aika rennoissa ja rauhallisissa merkeitten juuri nyt pallossa oleva mies. Ja varmasti lisää itseluottamusta myös sitten näihin ykkösliigan peleihin. Mies on saanut 2 edellisen otteluun Amen tuolla laidalla pelannut 90 minuuttia. Pelaako tänään? Se jää nähtäväksi, mutta mahdollisuudet siihen on olevassa. Värikkäällä peliä sulla tänään mukana. Hieman tuommoista 90-luvun FIBaa. 94. Palloa nyt pompotellaan ilmassa oikein kunnolla ja nyt niitä kaksikamppailutilanteita tässä tulee. Silas taistelee pallon jälleen omilleen. Heessä vaikka ikää ei miehellä vielä paljon olekaan. Ja on täällä muitakin pelaajia klubin joukkueessa, jotka ovat koko ikänsä siellä pelannut. Satuttaako itseään? Ei taida satuttaa sen kummemmin. Nousee sieltä, mutta olipa hieno syöttö, olipa hieno haltuunotto, mutta sen jälkeen tasapaino hieman menee ja näin saa myös. Ei ole ihan joka pelissä tällä kaudella esiintynyt, mutta Siren on kuitenkin onnistunut pari syöttöpistettä tekemään, joten on ollut rakentamassa, vaikka varmasti melko rennollakin otteella nuori pelaaja pystyy ottamaan, mutta jos se avausvoitto vain venyy, niin kyllä se jossain vaiheessa myös painona rupeaa näkymään. 6 peliä nyt pelattu, ensimmäiset 4 tuli tappioita, nyt pari tasuria on, joten parempaan on suunta. Siinä niitä kaksinkappalutilanteita on ja Spencer Silas kyllä niissä kova on välissä. Sen jälkeen Spencer Silas pallon. Ei lähde puskemaan, rytmittää, ottaa sieltä sitten omia hieman mukaan ja vaihtaa saman tien pelin painottomalle puolelle. Tullaan sinne boksiin, ei saa nyt Laaksonen tuota palloa mukaan. Silas, Ketadiava, pienessä tilassa hänkin paineen saa. Jälleen siellä on Siren, joka pääsee sitten ampumaan ja nyt sitten toiseen suuntaan mennään aika vauhdilla. Laaksonen tuo. Paljon tietoa löytyy kyllä. Ja pelaajakehityksessä arvokas lisä kyllä tähän nuoren joukkueeseen on Abubakar ja Jere Kari. Kari tuossa sitten rikkoo äskeisessä tilanteessa, mutta parin kertaan jo miehet tuolla sitten kamppaille tämän ottelun aikana. Krupkin katkoo sen, pistää Berishan vauhtiin. Berisha pistää palloa vielä keskustaan. Sieltä tulee kuitenkin Spencer Silas, hoitaa hyvin nuo puolustusvelvoitteet. 7 alakertaan katsoo rauhassa. Ensimmäinen puoliaika se kohta on pelattu 40. Hongasta aikanaan klubiin siirtynyt, niin on kyllä hyvässä iskusta ollut parissa viime ottelussa. Jälleen flipperin palloa siellä. Tulee lisää valkopaitoja, sen jälkeen boksiin. Tämän kuitenkin vieraat hoitavat. Ja pallo jälleen sitten Hakan puolustuslinjaan. Purosalo, Spencer Silas, 45 minuuttia aivan tuota pikaa täynnä. Ne tulee. Siellä vasemmalla puolella palloa pidetään. Silas
Palauttaa sen alakertaan. Syrjäläinen eivät pystyneet käyttämään, mutta nyt sitten toinen puoliaika käyntiin, joten katsotaan nyt sitten, pystyykö tästä nyt sitten kotijoukkueen nostamaan hieman tempoa vieraiden boksiin. Ennen kaikkea rakentamaan niitä vaarallisia maalintekopaikkoja, joilla sitten nuori Mitja Haapanenkin saataisiin tuo Konttaskin nyt huomattavasti ylempänä. Ja niin kuin sanoin tuossa hänen kentälle tullessaan, että hän pystyy kyllä todellakin pelaamaan tuonne ylöspäin. Ja on pelin tuolla keskentän oikealla laidalla hyökkäämässä roolistakin nyt sitten tuolla puolustamaan. Mies joutuu sitten tuolle ensimmäiselläkin 4-5. Silas pistää pallo siihen viereen. Miika Mahlamäki, nuori pelaaja hänkin tänään siinä vieressä. Eikä oikein tunnu löytävän nyt tuonne puolelta. Spencer Silas ottaa pallon haltuun, saa siinä parikin klubipelaajaa saman tien niskaansa aina Lepolalla saakka. Nyt kuitenkin kulmapotku, ja onko täältä parempaa tulossa? Jälleen pallo menee sinne taka-alueelle, ja siellä myös sitten Silas siihen palloon on pääsemässä. Kään kyllä ole tuonut nyt minkään näköistä tulosta, jotenkin vaara puuttuu näistä kulmapotkuista nyt kokonaan kotijoukkueelta. Spencer Silas, siellä on Pietsalo tuolla takatolpalla nyt. Tuleeko se jälleen taka-alueelle? Kyllä tulee, ja nyt sinne pääseekin sitten Silas päineen väliin, mutta pusku se jää ja maalia kohti ennen kaikkea, joten hieman parempaa. Nopeasti iskee Silas kiinni. Nyt näyttää jotenkin, että hieman on muutaman kerran pallon saanut pelattu, mutta tästä se vaikeudet sitten alkavatkin. Miten rikkoa tuo puolustusmuoto? Nyt sitten Silas lähtee keskittämään palloa. Matalana tulee, se on helppo katkoa. Kaukana maalistaan saa pelattua sitten vielä eteenpäin. Krupkin saa hyvin pallon haltuun, mutta sen jälkeen pallo viedään häneltä pois. Hieman ehkä turhautumisen merkkejä nuorella miehellä siellä. Mästä ykkösliigan maaliaan yksi syöttö hänellä on. Vasurilla lähtee kuti, mutta Mitja Haapanen siellä torjuntatyöskentelyssä. Hieman meni se Langedokin syöttö. Alaspäin jälleen. Carlson, Silas. Vaihtia haetaan, syöttö ikinä sinne menee. Koko lailla se taisi olla näitä hetkiä tuolla Jippo-pelissäkin, kun se ensimmäinen maali tuli. Silloin maalintekijänä oli Ahti Haikala tuli. Ja tuolla Joensuussa sitten 67 minuuttia, joten melkein minuutilleen tosiaan samaan hetkeen iskee nyt sitten klubi 04. 17-vuotiaan maajoukkueiden EM-karsinnoistakin, aivan kuten Niklas Krupkin. Krupkin onnistunut maalin teossa, ja kohta katsotaan sitten miten Ruben Barrett eikä pääse hakaa eteenpäin. Carlson, Silas. Saman tien tulee sieltä paine Ilmo Toivonen antamaan. Tänään olleet kyllä koko lailla tukossa, jälleen lähtee sieltä Niklas Krupkin. Nyt sitten Spencer Silas tulee sieltä hyvin puolustamaan miehen pois, vie sitten pallon maan. Ja kotijoukkue sitten hakee nyt sitä illan ensimmäistä itse. Kevin Nurmi pelaa keskelle, ahdasta on. Silas pelaa sitten laitaan. Nyt löytyy sitten Langendok hyvin välistä, mutta erillä pelannut Nyback. Hyvin on toppari kaksikko onnistunut tänään. Silas, Pietsalo. Ei ole Pietsalo eteenpäin, sitä ei saada, ja jälleen Lepolan kautta. Purosalo jälleen leveällä. Jälleen Langendokilta aika heikko ratkaisu. Siellä olisi myös alempana ollut Lepola pelattavissa. Nyt pallo jälleen lahjoitetaan vieraille.
Silas Purosalo. Lähtikö Purosalo haastamaan Armenia? Ensisijaisesti haetaan. Silas. Syrjäläinen pallosta pistelee sieltä laidalta sisään. Ei ehdi kuitenkaan tuohon puskupalloon. Spencer Silas. Laitaan Languedoc. Pääseekö nyt sitten Languedoc vauhti? Klubi 04. 89 Mikki Haapanen. Nuoren klubijoukkueen tässä nyt sitten kestää tämä paine. Siellä on jälleen Silas päineen välissä, mutta ei onnistu tämä pusku. Pelataan nyt niin kauan kuin tuomari tästä tilanteessa vielä antaa. Laaksonen katkoo, Silas palloon. Aika ahdesta on siinä keskustasta. Nurmi saa kuitenkin pallon itselleen, lähettää sitten eteenpäin. Languedoc on